Seuraavaksi päästään tarkemmin tutustumaan koko tähän verkkokoulutushankkeeseen ja siihen kokonaisuuteen. Mä pyydän tänne lavalle seuraavaksi THL:n projektipäällikkö Mona Eidin. Ja sanoin ihan sen verran, että mä oon Monan kanssa tässä eri vaiheessa ollut myöskin tekemisissä liittyen tähän kokonaisuuteen. Ja täytyy sanoa, että mä oon ihailleen seurannut sitä ensinnäkin sitä työmäärää, kokonaisuutta, mikä teillä on ollut ja miten te olette navigoineet, miten te olette tämän kaiken niin herkällä kuuntelevuudella, asiantuntijuudella ja nöyryydellä rakentanut ja intohimolla vienyt eteenpäin, niin sitä on ollut ilo tässä rinnalla seurata. Ole hyvä. Joo, kiitos munkin puolesta ja tervetuloa tähän seminaariin. On ihan mahtava nähdä teitä tällainen joukko sekä täällä paikan päällä että linjoilla. Ja tämä on mahtava tilaisuus itselle myös saada päätös tähän tälle hienolle hankkeelle. Kerron tässä vähän tässä mun puhelinvuorossa siitä, että miten tämä meidän verkkokoulutus on syntynyt. Ja sitten näette lopuksi pienen katsauksen uusimpaan materiaaliin. Tosiaan, niin kuin on tullut esille, niin tänään nämä molemmat esiselvitys ja tämä verkkokoulutus on osana tätä Yhdenvertainen Suomi-toimintaohjelmaa. Mulla näkyy eri kalvo täällä, niin mä sen takia ihmettelin. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos kehitti tosiaan tämän toimintaohjelman osana niin kuin koulutuskokonaisuuden, jonka tavoitteena on vähentää etnistä syrjintää ja rakenteellista rasismia tarjoamalla ammattilaisille ja opiskelijoille tietoa antirasistisesta työstä. Koulutuksen kohderyhmää on erityisesti sosiaali- ja terveysalan ammattilaiset, kasvatus- ja opetusalan ammattilaiset ja suojelualan ammattilaiset ja opiskelijat. Näillä aloilla työskentelevät kohtaavat työssään eri väestöryhmiin kuuluvia ihmisiä, jolloin heillä on erinomainen mahdollisuus vahvistaa antirasistista työskentelyotetta kohtaamisissa. Koulutus antaa erinomaiset työkalut kaikille muillekin ammattilaisille, jotka haluaa syventää osaamistaan antirasismin ja yhdenvertaisuuden saralla. Tätä hanketta tosiaan koordinoidaan täällä THL:ssä, mutta meillä on hankekumppanina tässä ja näiden videoiden tuottamisessa tuotantoyhtiö Opetuselokuvat Oy mukana. Ja hankkeen yhteistyökumppaneita on myös oikeusministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö ja työ- ja elinkeinoministeriö, jotka osallistuvat hankkeeseen sekä sisällöllisesti että yhteisrahoituksen muodossa. Eli hanketta sitten valtaosin on rahoittanut Euroopan sisäasioiden turvapaikka-, maahanmuutto- ja kotouttamisrahasto AMIF. Ja tosiaan aiemmin kieli- ja kulttuuriryhmien kohtaamiseen liittyvä fokus ammattilaisten koulutuksissa on ollut niin sanotussa kulttuuritietoisuudessa ja monikulttuurisessa lähestymistavassa. Nyt me puhutaan yhä enemmän antirasismista. Rasismin purkamisessa on tärkeää ymmärtää sen historia ja vaikutus meidän yhteiskuntaan. Eli se, mitä on tullut tänäänkin esille, että rasismia Suomessa kohtaavat myös ihmiset, joiden äidinkieli on suomi tai ruotsi, ja jotka on kasvaneet niin sanotussa suomalaisessa kulttuurissa. Eli kyse ei ole siis ainoastaan kulttuuri- ja kielieroihin liittyvästä syrjinnästä, joka tulee Suomen ulkopuolelta. Tätä tarkasteltaessa me joudutaan yhä vahvemmin kiinnittämään huomiota rasismiin, ja se tarkoittaa antirasismin edistämistä. Antirasismin kautta havaitsemme ehkä aiempaa paremmin ne yhteiskunnalliset ja systeemiset rakenteet, mistä Panu ja Livankin tuossa aiemmin mainitsi, jotka tuottaa tätä eriarvoisuutta. Kulttuurisensitiivisessä työotteessa puhutaan kulttuurisesta tiedostamisesta, taidoista, kohtaamisesta ja motivaatiosta, jossa omia kulttuurisia tottumuksia ja arvoja peilataan toisten kulttuurien tottumuksiin ja arvoihin. Antirasismi on puolestaan on toimintaa, joka tähtää yhteiskunnallisten vaikutusten tunnistamiseen niin yksilöiden välisissä kohtaamisissa kuin laajemmin rakenteissa. Se on omien tiedostamattomien ennakkoluulojen ja oletusten tunnistamista, mutta se on myös mulla nyt on ihan hankaluuksia tämän kalvosysteemin kanssa. Pomppii ja hyppii, mihin sattuu. Pieni hetki. Se lähti latailemaan taas jotakin. No niin, nyt.
Niin, eli se on omien ennakkoluulojen ja oletusten tunnistamista, mutta se on etenkin sen tunnistamista, miten valta ja etuoikeudet sekä yhteiskunnalliset normatiivisuudet näkyy myös organisaatioiden toimintatavoissa ja päätöksenteossa. Tämän hankkeen tuloksena on vaikuttava verkkokoulutuskokonaisuus, joka koostuu johdannosta ja 16 videoluennosta. Näiden lisäksi me ollaan tuotettu tähän kokonaisuuteen lyhyt dokumentti, jossa katsoja pääsee emotionaalisesti lähelle rasismin teemoja. Tätä videomuotoista koulutusta tukee THL:n sivuille luotu käsitesivusto sekä kunkin videoluennon yhteydessä olevat reflektoivat kysymykset. Kaikki materiaali on tuotettu myös suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Eli se on laajasti levitettävissä. Tämän koulutusmateriaalin saa maksuttomasti käyttöön kaikki menevänä THL:n sivulle. Tuossa on se sivulinkki myöskin. Ja tätä voi hyödyntää erilaiset koulutus- ja työorganisaatiot. Nämä verkkokoulutuksen sisällöt muodostuivat yhteiskehittämisen ryhmän ja ammattilaisten haastattelujen perusteella kokonaisuudeksi, jossa oppimistavoitteina on tiedollisia ja taidollisia teemoja sekä tunne- ja itsereflektiotyö. Ja tämän takia tämä verkkokoulutus nimettiinkin verkkokoulutus antirasismista ammattilaisille tietoa, taitoa, tunnetta. Eli tässä verkkokoulutuksessa uutta on nimenomaan tuon tunnetyön esiin nostaminen antirasistisen työotteen yhdeksi ominaisuudeksi. Tätä kokonaisuutta lähdettiin vauhdilla tekemään, koska hankeaika oli vain se vuosi. Heti tammikuun alusta alkaen tehtiin hankekumppanin kanssa kohderyhmähaastatteluja, jossa haastateltiin 30 henkilöä eri aloilta ja kysyttiin heidän toiveita ja tarpeita ja motivaatioita käydä tämmöinen koulutus antirasismista. Ja tämän lisäksi tosi tärkeä rakenne tukemaan tätä meidän työtä oli tällainen yhteiskehittämisen ryhmä, ja tähän on sanapilveen luonut ihmisiä ja tahoja, jotka on ollut tässä työssä mukana. Heidän kanssaan me tavattiin noin 5 kertaa viime kevään aikana eri kokoonpanoissa, ja heidän työnsä on tuonut merkittävää asiantuntemusta hankkeen kehittämiseen. Mä voisin sanoa, että ilman heitä tätä hanketta ei olisi. Eli kiitos siitä oikein paljon tästä merkittävästä työstä. Eli, ja he tosiaan edustaa eri tahoja julkisesta sektorista yksityiseen ja kolmanteen sektoriin. Sen lisäksi, niin kuin Fatim tuossa mainitsi, meillä on tietenkin ohjausryhmä tässä hankkeessa, ja Fatim Diara oli sen puheenjohtaja, ja tässä myös ohjausryhmän kokoonpano. Kiitos myös ohjausryhmälle tärkeästä panoksesta koskien sisältöä ja tuesta hankkeen hallinnollisessa puolessa sekä erityisesti tulosten levittämisessä. Verkkokoulutuksessa on mukana 15 asiantuntijaa, jotka käsittelevät näillä videoluennoilla rasismin, antirasismin ja syrjinnän teemoja. Esimerkiksi tutkimuspäällikkö Shadia Rask käsittelee luennossaan rasismi terveysalalla terveysalan historiallisia rakenteita, joita rasismi on osaltaan muovannut. Ari Evvaraje, strategiapäällikkö, puolestaan käsittelee luennossaan antirasistista johtajuutta. Työnohjaaja Mireen Mattias käsittelee väestösuhteita ja polarisaatiota, ja yliaktuaari Juho Keva saamelaisiin kohdistunutta syrjintää. Kiitos teille kaikille asiantuntijoille. Ja nyt mä haluaisin näyttää teille sellaisen 7 minuutin pätkän uudesta sisällöstä tähän meidän kokonaisuuteen, joka on tämä lyhyt dokumentti. Ja pääsette näkemään koko dokumentin siellä meidän THL:n alustalla, ja se on noin 24 minuutin mittainen. Että tänään sen pääsee jo sieltä katsomaan, mutta nyt tässä ensimmäinen sneak peek siitä. Nauttikaa. Olen syntynyt 50-luvulla siellä Kolin korkeiden kukkuloiden lähistöllä. Silloin oli Suklaasydän hitti. Kun opin puhumaan, niin mä laulan jo silloin sitä. Ei siihen aikaan vielä ollut se romanien elämä kovin kaksista. Että ei ollut asuntoja ja
olen ollut siinäkin elämässä mukana, kun ei ollut koti, että on kuljettu hevosilla ja kärryillä eri paikoissa. Isä teki hevoskauppaa taloissa, kun kuljettiin, ja äitini virkkasi vitsejä ja niillä vaihdettiin ruokaa ja talossa sai yöpyä. Ja se oli tämmöinen niin kuin vaihtokauppa. Siinä tuli oikeastaan se välittäminen, että kuinka toisista ihmistä välitetään ja huolehditaan. Että siellä on ollut paljon hyviä ihmisiä, jotka ovat ottaneet talohisa yöksi. Mutta on sitten ollut osa semmoisia ihmisiä, jotka vaan neuvottanut, menkääs tuohon seuraavaan, kun se on ollut kuin pimeä ja pakkanen ja reki vaikka kuinka täynnä. Näin kun aikuisena ajattelen, niin kyllähän se vanhemmille on ollut kova paikka, kun isolla oma lapsia ei ole minkäännäköistä turvaa ollut. Ei ole tietoa, mihin seuraavana yönä pääs kallistat ja mitä annat ruokaa lapsille ja onko vaatetta. Ja se on ollut todella kovaa elämää. Silloin aikoinaan niin romanilapsia vietiin lastenkoteihin, kun ei ollut kunnon asuntoa. Siinähän oli takana myös tämmöinen, että heitä haluttiin sulattaa valtaväestön kulttuuriin, mutta onneksi me ollaan sitkeitä kansaa. Mä aloitin koulun 59 siellä kolilla. Se oli lapselle kova paikka, kun aina syrjittiin ja haukuttiin. Ja sitten jos me hermostuttiin ja pistettiin vastaan, niin opettaja jätti aina meidät sitten arestiin. Mutta meillä oli todella sitten hyviä, ihania opettajia myöskin, että ne piti meidän puolia ja huomioivat joka tilanteessa niin kuin meidät. Mä olin jo lapsesta asti haaveillut siitä, että mä olisin päässyt musiikin parissa niin kuin koulutukseen. Että mä rakastan musiikkia, että musta tulee iso oopperalaulu ja tämmöinen musiikaali, kaikki tämmöiset. Mutta siihen maailman aikaan niin ei meitä kouluihin otettu sinne. Mäkin pyrin vaikka minkälaiseen koulutukseen, niin ei mua otettu mihinkään muuhun kuin kansanopisto. Silloin 70-luvulla niin ei täällä ollut mitään tulevaisuuden näkymiä. Ei ollut töitä, ei päässyt kouluihin, ei ollut vakituista asuntoa. Ja asunnot, mitä romaneille tarjottiin yleensä, niin ne oli asunkelvottomia. Ne ei kelvannut kenellekään muille. Ja Helsingissä romanit asuvat jopa tällaisissa hyljetyissä vanhoissa junavaunuissa, eli ihan tosissaan huonoissa olosuhteissa. Äiti ja isä sitten päätti, että lähdetään Ruotsiin. Siellähän sai töitä sitten vaikka kuinka ja paljon. Siirryttiin sitten viidehuoneen ja keittiön kerrostaloon. Se oli kuin paratiisi. Mä muutin tänne Suomeen 86. Mä olin jo tyytynyt, että mä olin ompelija ja sillä tienasin työtuloni. Mutta sitten Raila Halmetoja järjesti tämmöisen romanikonsertin. Mä menin siihen ja se lähti siitä käyntiin. Tuli uutta ja uutta konserttia ja tarjousta ja levytyksiä ja se on jatkunut ihan tähän päivän saakka. Mä oon tallentanut yli 20 vuotta romanilauluja ja haluan tuoda kaikki levylle muistiin mahdollisimman alkuperäisenä. Ja oon mä tietysti sitten tämän laulun myötä myöskin kertonut romaneista, mutta myöskin niin kuin luennoimalla. Ja olen ollut myöskin opettamassa. Monet valtaväestön ihmiset on sanonut, vaikka me ollaan näin kauan täällä asuttu, että yli 500 vuotta, niin hyvin monilla on erittäin vähän tietoa meistä ja meidän kulttuurista. Moni sanoo, että ei ole kuullut ikinä sitä meidän kieltä. Ja aika paljon se on tämän musiikin myötä tietoisuus mennyt niin kuin meistäkin eteenpäin. On musiikin avulla voidaan tuoda meidän tarina ja historia esille meidän omasta näkökulmasta. Nämä laulut kertoo meidän elämästä. Mä haluan, että meistä jää tuleville polville historiaa merkintää, että tällainen heimo on ollut Suomessa elänyt. Kutujen saa.
Laatena termet saave, kotojensa kamajensa. Meillä romaneilla ei ole ollut samoja mahdollisuuksia eikä oikeuksia kuin valtaväestöllä. Se oli jotenkin niin kuin semmoinen koko romahdus vieläkin, kun ajattelee sitä, että mitä olisi voinut saada niin kuin tehdä ja mihin asti olisi yltänyt ja millä tavalla olisi pystynyt vaikuttamaan asioihin, jos olisi saanut koulutuksen. Taivas olisi ollut kattona. Toivon sitä, että meidän nuoret saisi kunnon koulutuksia, että he pääsisivät harjoitteluun työelämään ja pääsisivät sitä kautta vaikuttamaan tähän yhteiskuntaan. Tällä tavalla tämä meidänkin tilanne ja kulttuuri ja syrjintä muuttuisi, koska se on ainoa tie, minkä kautta se voi muuttua.